No? Mitäs täällä jaksella? Sydän sykkii vielä. Haluttiin vähän piristää sua ja tuoda sulle astetta parempi ampulla. Mut hei, ei huolta. Se on sydänystävällinen. Kiitti. Kato, eihän niitä sairaan ruokia. Niitä ei jaksa syödä määränsä enempää. Haluisit sä, pappa, piristää mun päivää vielä lisää? Totta kai. Ihan mitä taas. Voisit sä etsiä Kristiania ja pyytää sitä käymään täällä? En. Pappa, please. Se jätkä ei ansaitse edes katsoa sua päin. Mä voisin tuoda hirvipaisti. Mä teen tässä pari päivää sitten. Lasse. Entä jos vaikka kerran kuuntelisit, mitä Nellalla on sanottavaa? Mä oon tässä vähän miettinyt, että mä voin kuolla koska vaan. Enkä mä luovuta. Mut se on vaan tosiasia. Ja musta olisi ihan kamalaa, jos mun ja Kristianin välit jäisi näin kipeiksi. Se voisi olla sillekin tosi kova paikka. Moi kiinnosta. Vaikka se jätkä kärsisi koko loppuelämänsä, sä oot täällä sen takia. Mua kiinnostaa. En mä halua, että multa jää mitään keskeneräisiä asioita. Joten voisit sä tehdä sen. Mun vuoksi.